tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain lai... Huomenta kaikille. Kello on noin 7:30 ja lähdetään tässä ajamaan Kela-kyytiä. Tänään on Kauhavan kyytikin tuossa tulossa ja tota niin, on kyllä tosi hieno ilma täällä. Aurinko paistaa ja sulla on tosi lämmin päivä tästä. Ei mitään, tervetuloa kyytiin. Niin, Sienerää täällä. Taksivesku työn touhussa. Kyyti ajettu tässä ja ensimmäinen kyyti ja nyt kotien välillä siihen vaikka syömään vähän ja jotakin aamupalaa ja en syönyt yhtään mitään, kun mä lähdin tuosta ajamaan, niin en syönyt yhtään mitään, mutta pesin naaman ja lähdin paanalle. Nyt voisi keittää kaffia tuossa vetää parit paahtoleivät siinä maksamakkaran kanssa ja pollekuppi ottaa siihen, tai iso kuppi ja pääsee kunnolla aamukäyntiin. Niin kuin tervetuloa taksiveskun kyytiin kappaleeskin, niin sanotaan, että aamu alkaa kaffilla ja juonti pollekupista. Näin se on. Joo, tässä odotellaan päivän kyytiä. Toinen kyyti on tuonne Kauhavalle hyvinvointikeskukseen tuossa sitten päivämällä, että palaillaan sittenkin asiaan. No, siellä on noin tavarajuna. Tavaraa on paljon. Mitähän se kuskaa? Tää rauta. Terve, terve. Täällä Jorma Tanninen, Washington. No ei voiskaan. Taksivesku täällä, terve. Joo. Tosiaan meikäläinen on kuitenkin tässä, moni on saanut vähän väärän käsityksen, niin mä en ole itse taksiyrittäjä ollenkaan. Että meikäläinen on ihan taksirenki tässä ja 10 vuotta nyt tässä ajellut. Ja olen mä vähän välillä ajatellut omankin taksin laittamista tuossa, mutta tuli korona-aika siinä ja kaikki, niin mä ajattelin, että en mä nyt lähde sitten perustamaan firmaa ja hommaamaan taksilupia ja taksiakin. Olisin voinut kyllä tuossa ostaa kyllä ihan oman taksinkin tuossa mutta en ole lähtenyt kuitenkaan siihen, että ihan kiva ollut tässä taksirenkin ajella ja palkallisena, että niin. Ja tosiaan joku kysyi, että voisinko tehdä niin kuin videon esittely tästä taksista, millä mä ajan, niin miksi? Tietysti voi, mutta ei ole mun oma taksi, että tää on tällainen Volkswagen Caddy ja niin pyörätuoli Invo-auto, että mä käännän toi niin tarkemmin, ruvennut selvittämään niin kuin kaikkia teknisiä tietoja, mitä tässä nyt on, mutta muistaakseni tämä on 2018 vuoden malli ja ihan hyvin nyt tässä päässyt ajelemaan, että mukava peli ajaa ja niin sen puoleen, että näin se on. Näistä tubetushommista tässä ajattelin vähän tässä sanoja avautua vähän. Ja meikäläinen mun mielestä on vähän tässä niin kuin nyt uran uurtaja ollut tässä ainakin täällä Etelä-Pohjanmaalla. Mä tiedän, onko täällä oikein ketään, joka viitti edes ruveta kuvaamaan mitään videoota. Ja saatiin editoida niitä ja vielä julkaista niitä YouTubessa ja TikTokissa, että monilla taksisuharilla on paljon muutakin tekemistä kuin kuvailla videoita. Mutta mä oon nyt ajatellut tästä tehdä nyt teille videota tässä, että vaan
pelkästään istun nyt tuossa mussuttamassa ja mässyttämässä jotakin ruokaa ja nauttimassa mietoa mallasta vaan siinä keittiön pöydän ääressä tai jossakin tota, niin on pyrkinyt siihen, että tässä on niinku monipuolista kontenttia tässä tota videohommassa ja laatua ja meininkiä, materiaalia ja huumoria ja koittanut tehdä ja huippu pro kameralla ja ei parempaa laatua voi löytyä ainakaan GoPro. Saa sen tuhanteen tilaajan tää homma, niin näette tosi laadukasta live-kuvaa. Ei ole pomppi, vaan kännykkäkuvausta. Mä en ole vielä saanut latiakaan tässä koko hommasta niin kuin euroja. Mutta mä oon halunnut teille tuottaa parasta laatua nyt tuota niin, GoPro 12 sella Blackillä. Tuossa tuota niin, jolla on paras kuvavakain tällä hetkellä näissä kameroissa. Niin tuota niin, on kiva katsella muun muassa sellaista kuvaa, joka ei pompi siellä. Ja taksivesku koittaa tehdä teille pro-meininkiä näillä resursseilla, mitä pystyn. Että 1000 on kans tosi kovassa nyt tässä tiukassa saarassa kasaa ja päästä 900 tilaajaa, mutta toivotaan nyt, että pääsin siihen ja pääsen tekemään teille kunnolla live-videota. Tulee monenlaista musiikkia sitten siinä, voi soittaa ja laulaa teille siinä ja tota niin, niin. Ja sitten kuvaa vähän videota täällä taksistakin käsin, niin ihan livenä. Ei hypi enää kuva. Ei mitään palallaan. Pitää tulla viimeisen päälle hyvä nyt. Täällä kotona taas. Tulin tässä käymään välillä. Täällä lähden ajelemaan taas ajoihin tuosta. Näköjään joku jänis oli täällä. Pupu täällä äsken täällä puutalle. Mä tulin katsomaan tänne, että mihinkään se meni. Tiedä mihinkä se kerkesi lähtien. No meillä tuli sellainen homma tuossa, että yhtäkkiä tuo robottileikkuri, tuo lampo, niin siihen tuli joku ihme vika, että tuo rengas oli etupyörä oli mennyt rikki. Siinä on tilattu nyt uusi pyörä tuohon ja tuo pitäisi olla aika helppo vaihtaa, että otetaan tuosta irti tuo nuppi, tuosta pois tuo kummi-homma ja sitten se muodossa tuosta lyödään, mä oon YouTubesta kattonut, niin että lyödään tuosta tuo pois koko aksilla ja vaihdetaan uusi tilalle, siihen panna sokka kiinni. Täällä on se vanha pyörä. Vanha pyörä on tää. Se meni tuosta yhtäkkiä rikki tuosta, eikä sitä saa enää kiinni tuonne. Se on entinen ja täällä on lampon kuoret. Tuo vaan painetaan siihen päälle tuonne. Tuo on hyvä pestäkin tuossa välillä ottaa irti ja sen saa pestyä sitä molemmin puolin. Joo, että sellaista hommaa. Terve. Lähden nyt tästä Kauhavalle hyvinvointikeskuksen kyytille. Pääset taas virtuaalisen taksiveskun kyytiin. Meikäläinen tekee tällaista tubettaja meininkiä, kontenttia. Vähän niin kuin taksipuolen tällainen uran uurtaja periaatteessa nyt tässä tube-puolella. Mä tiedän, kun täällä on oikein muita, jotka tekee viittiin rotaisi kuvaamaan videoita. Muita taksaria. Meikäläinen ottaa teidät mukaan tonne taksin kyytiin, niin pääsette katsoa, minkälaista on tää taksisuharin elämä. Tervetuloa mukaan. Mennään hakemaan taksia. Lähdetään Kauhavalle. Tossa tuli mulle lisää kyytitarjouksia. Tai sovittiin jo tossa niin Tampereellekin. Ja toinenkin kyyti. Tossa valmiiksi heinäkuulle. Kyllä tässä mukavasti tässä taksiveskulla
kyytiä piisaa, että ei kyllä. Nyt valitettavasti lomaa paljon kerkiä kesälomaa pitää, mutta ei kyllä tähän muutaman päivän kerkiä pitää. Aina kun aurinko paistaa, niin silloin on taksiveskulla lomaa. Täällä Kauhavalla hyvinvointikeskus siellä näkyy. Näkyy siellä. Tervetuloa taas kyytiin. Edän tänne koulun ohitte. Täällä on jo koululaisia. Kaikki on lomalla, kesän lomalla. Pyöriä siellä, niin asiakkaat vaihtuu, joka päivä taksin ratissa vain laittuu.